köryytellämme, niin töistä menossa kotiin ja näin nikkisti aamulla tuossa, tai eilen jo, niin rengastyhjen aatosta täätin se sitten töiden jälkeen, niin se aamulla tuossa ruvennut tyhjenemään siinä, niin kävin sitten vaihdattamassa uudet renkaat alle. Uudet kesärenkaat. Olisi vielä nipin napin päässyt tämän kesän, mutta ajattelin, että samahan se on sitten uudet pisteet. Nakit alle, niin ei tarvii vekslata. Iisalmen seilille ajoin tuossa 8 ja aamulla ja heti pääsin sisään ja ne löi renkaat uudet sitä alle. Ja sellillä on aina, minä käytän aina sellillä, että Iisalmen sellillä, että sillä on niin hyvä palvelu. Palvelu ja homma toimii. Ei muuta kuin renkaat alle ja matka jatkuu. Niinhän se, näin helppohan se on. Siellähän tosiaan, kun jotkut on välillä aina inissä, mutta ne on samat henkilöt, että milloin tullaan potkut, niin kyllä tässä nyt aika kaukana potkusta vielä olla, että ensi kuussa mulla noussoo palakka ja se niistä potkusta sitten, että nämä nyt on tämä työ, missä minä olen, niin eihän sitä voi nyt verrata mihinkään viljavaraston homma, mistä joudun tosin lähtemään, kun kameran kanssa heiluu siellä, mutta ei niitä voi edes verrata keskenään, eikä näitä hommia voi verrata mihinkään työmarkkinatukihommi, että Kela-harjoitushommi, että nyt ollaan ihan eri hommissa. Ja sitähän pitää kiittää sitä henkilöä, joka silloin on ilmoittanut. Siksi minä sitä viljavarastolta joku lähtemään, kun se oli joku ilmoittanut sille, että minä olen sillä kuvannut ja kuvannut niin töissä, niin siksi minä sillä joku lähtemään, ja sehän on 3 kuukauden pätkä olisi ollut se silloin, mutta siitä pitää silti kiittää, että niin kävi, niin muuta ei saattaisi näissä hommissa olla, että tiedä missä osi, jotta viljoja lakaa semmoisella paskapalakalla. Joskus se menee niin, että hyötyä on näistä älykääpiöistä, jotka jaksaa aina vaivoa nähdä näihin. Nähneet vaivoa näihin minun videohommista ja milloin ilmoitella mihinkin, niin joskus on niistä älykääpiöistä hyötyä. Ja onhan niistä muutenkin hyötyä, kun ne aina lässyttävät ja mainostavat, niin ainahan niistä semmonen hyöty on, että mitä enemmän puhuttaa, niin sitä parempihan se on. Aina kun ääni kaikkuu, niin se on sitä parempi, kun on siellä metsässä ääni kaikkuu ja nimeä huudetaan, niin sehän on hyvä. Aina kun video herättää tunteita, niin se on hyvä ja varsinkin varsinkin kun se sitten aiheuttaa se, että se niinku kääntyy toisinpäin se homma, mitä on ajateltu, niin se on mikä sen paremmalta. Se herättää minussa suurta nautintaa. Mutta eikä tässä. Tosiaan niin körryytellä kotiin ja tiedä, vaikka sinne vähän taas kalastusmateriaalia koittais hankkia. Vähän kuhoa koittais sinne ilopielle ja vähän ollut pari päivää tuo ilmas musta nihkötä kylmemmän puolesta. Kylmää tuulta ollut ja noin. Mitään liian pohjois tuulta ollutkaan, niin mistä päin liian vinkunut, mutta vähän ollut nihkempös ja kalaa syönti, mutta kyllä se siitä heti kun alkaa ilmat lämpiämmän tuossa tällä aurinko paistella ja kun rupeaa lämmittelemään, niin se hyvin herkästi on aktivoittu se kala uudestaan. Tässä on kaikki puolet mielenkiintoinen kalan kanssa tulossa. Sinnehän minä tärrättelin tosiaan sitten tulemaan niitä tarjouksia tältä päivältä. Sitä löytyy metästyspuotetta kampetta, niin metästyskampessa niin kovia tarjouksia on linjalla. Ja
mäkisettiä ja tänään tuli sitten uutta vaappuja. Pitää niitäkin tuota laatella vaappuja, mitä on Puhalle ja Haavelle ja näin poispäin, että tota niin. Ketkä tykkää sitä vetouistelu-hommoa harrasta. Itsehän minä en vetouistelusta tykkää sitten pätkiäkin, että ei ole minun juttu, että se on passiivinen. Se on niin passiivinen kalastusmuoto mulle, että odotellaan vaan ja istuttaa, niin ei se. Minähän on joskus verrannut sitä, että se on vähän semmonen homma se vetouistelu, että se on vähän niinku, että on sitä ralliauton kyyvissä. Kyyvissä ja mutta sitten kun sulla on vapaa kääsi ja sinä tunnet tärpit, kun se heettelee, niin silloin kun se kala iskee, niin se on vähän niin kuin sama niin kuin se ralliauton ratissa. Siinä on se minun vertauskuva sille. Ja muutenkin, kun minä olen semmonen vähän levoton sielu, niin mulle pitää olla käsille just se veto heittokalastus, niin touhu, mistä minä en ole ikinä oikeastaan missään muussa en ole niin keskittynyt kuin siinä kalastushommassa, että siinä minä pystyn täysin keskittymään siihen asiaan. Kaikki muu hälinä häviää ympäriltä, sitä on täysin keskittynyt ja ainut asia, mikä se keskeyttää, se keskittymisen on tärppi. Se on se tärppi. Se niinku hetkaa tätä nyt. Nyt se on siellä ja näin se on.